vai on siellä Kortelainen tanssien keskiössä, tanssien keskipisteessä. No missä sehän on paras paikka melkein Mikalle tuo olla siellä. Mikahan on tunnetusti, mutta Mikahan on siinä meidän ainoa vaihtoehtommekin tuonne vaihtoehtojen väliin, koska hän on ainoa meistä, joka osaa myös vanhoja tansseja kunnolla. Kukaan muu tästä hirvittävästä meidän porukastamme ei niitä osaa. Sitten tulee Kalle Järnkrok ja saako Ruotsi tästä nyt rakennettua sitten vielä maalin? Kyllä saa. Näin se vain on, että se kostautuu sitten tämä rangaistusten ottaminen. Kalle Järnkrok toimittaa kiekon maalille. Kari Rämö ei pysty kiekkoa vangitsemaan. Ja näin se vain on, että kun 1.31 on erää jäljellä, niin Ruotsi tulee tasoihin ja tavallaan tämän kaiken maailman sähläilyn ja sekoilun seurauksena niin ottelu lyödään tasoihin ja Niklas Danielsson on maalin tekijänä. Eli vielä kerran sieltä tulee Järnkrokin veto keskeltä. Se kyllä luvattoman helposti tietysti vähän putoaa myöskin siihen aivan suoraan Danielsson lapaan. On siinä nyt vähän ruuhkaakin, mutta Rämö ei saa sitä kiekkoa räpylänsä niin kuin olisi pitänyt ilman muuta saada. Ja Ruotsi lyö pelin tasoihin. Danielsson maalintekijä, Kalle Järnkrok ratkaisevan syötön tai laukauksen tekijänä. 1-1. Näin se Suomen tavallaan sensaatiomainen alku. 5.14 ajassa, kun tehtiin avausmaali ja silloin tunnelma oli kiihkeimmillään ja korkeimmillaan, niin kyllä se tässä on erään kuluessa sitten hiipunut ja nyt pitäisi saada sitten näihin vinttiin valot päälle taas uudelleen, jotta peli lähtisi toimimaan. Mutta vielähän tässä ei esimerkiksi nuoren ruotsalaismaalivahdin ei oikein tosi osaamista ole päästy kokeilemaan yhtään. Torjuntoja ei taida vieläkään olla edes 10 ja kohta puolitoista erää on pelattu. Pikkuisen ote on ruotsalaisilla koko ajan. Vatanen erittäin ärhäkkäästi puolustaa siellä niin kuin omaa miestä pitääkin puolustaa, mutta sitten se puolustaminen ei auta, koska rystypuolelta Martin Tönberg pistää ja hiljentää hallin ja laittaa Ruotsille pelin 2-1. 12.27 on erää jäljellä ja Martin Tönberg maalin tekijänä. Se tuli oman alueen puolustusvaikeuksien jälkeen jälleen. Tönberg saa sieltä kiekon ja lusikka puolelta lähtee kyllä kieltämättä tarkka hyvä laukaus. Ja se yllättää toisen kerran Kari Rämön tässä ottelussa. On siinä vähän suomalaispelaajan mailakin kieltämättä tiellä. Osuuko se nyt sitten siihen matkalla vielä siihen mailaan? Aika vaikeasta maskista se tulee. Siinä on kaksikin pelaajaa edessä. No niin, Martin Tönberg kuitenkin maalin tekijänä. Ja se on Tönbergin ensimmäinen maali tässä turnauksessa. Voitti kultaa, hopea ja pronssia. Ilves, HPK ja Kärpät olivat Jonas Anderssonin seura tässä liigassa pelatessaan. Ja sitten jälleen aloitusvoitto. Nyt Suomen olisi näitä pitänyt viedä. Sen takia siellä Kontiola on ollut, mutta eipä ole Kontiola aloituksia ottanut. Ruotsi sen sijaan ehkä vahvistuksen verran tehottomasti tätä peliä pyörittää. Sundell sinne neliön keskellä. Sitten haetaan Christian Beckmanin. Tämä laukaus lähtee ja sinne se painuu verkkoon. Ei mahda mitään. Christian Beckman lataa viivalta ja Ruotsin ylivoima toimii. 7.25 erää jäljellä. Ja nyt alkaa sitten olla myöskin leijonamiehistöllä pikkaisen kuumimmat paikat, koska Ruotsi on todella tehokkaasti vyöryttänyt nyt tämän oman ylivoimansa. Ja Christian Beckman lataa siinä turnauksen avausmaalinsa ja toisen tehopinnansa tässä turnauksessa. Barry rakentaa tämän tilanteen ja sitten lopulta pelataan Beckmanille viivalle ja tarkka hyvä laukaus ja siinä on sen verran raju maski kyllä edessä. Katsotaan nyt vielä uudelleen Beckman. Ja sieltä se lähtee pelaajaruuhkan takaa ja painuu. Kyllä siellä Suomen puolustuksessa ihan oikein miehet pelataan tilanteesta ulos, mutta Rämö ei kyllä kiekkoa näe. Ja näin 3-1 Ruotsille. Ja nyt se takaajon tietysti pitää alkaa ja se ei tunnetusti ala kyllä rangaistusaitio, kun se takaa ajo. Per Forss pistää tietysti nyt tätä kovaa kokenutta kalustoa Ruotsilla pelaamaan, jotta se pystyy johtoasemansa säilyttämään. Dahlbeck ja aivan vapaana Tönberg ja iskee upean kuvion jälkeen 4-1. Kyllä tässä leijonat on polvistettu, ei siitä pääse yli eikä ympäri. Todella hieno vastahyökkäys ja Martin Tönberg lataa suoraa syötöstä jo peräti 1-4 ja katsokaas kuinka se tulee sieltä. Siellä on täydellinen nukahdus Suomen nelikolta ja Tönberg on täysin vapaana siellä ja hän pääsee sivaltamaan tarkasti ylös ohi Niko Hovisen ja siinä näkyy nyt siellä ovat Niskala ja Vatanen molemmat puolustajat siellä siniviivalla, omalla puolustussiniviivalla, kun Ruotsi tulee vasta hyökkäyksiä. Hyökkäjät ties missä ja Ruotsi johtaa jo, nyt voisi sanoa jo peräti 4-1. Ja
nyt tarvitaan sitten todella kipeästi sitä kavennusta, koska aikaahan tässä vielä on runsaasti. Koko kolmas erä on pelaamatta, mutta 3 maalin johtoasemaa on tietysti kova tavoitettava mille tahansa, kenelle tahansa, ja sitä lähdetään tässä hakemaan ensin siitä, että Vatanen pyörittää siellä Niskalan kanssa viivalla ja sitten vuorostaan Granlund takaisin Vataselle. Vatanen poikittaisyöttö, kovia syöttöjä poikittain ja Vataselle komea kuti ja siellä on 4-2 kavennus. Näin se menee komeasti. Nyt otetaan terävillä nopeilla syötöillä kavennus 4-2, kun 45 sekuntia ottelun toista erää on jäljellä. Nyt oli vähän sellaista meininkiä siinä, niin kuin ylivoimalla pitääkin. Kiekko liikkuu ja suoraan syötöstä pääsee Vatanen siitä lataamaan. Ja Vatanen tekee turnauksessa toisen maalinsa. Näin se pitää toimia. Kovilla syötöillä, ennen kaikkea kovilla syötöillä saadaan ruotsalaiskolmikko liikkeelle. Ja niinpä siinä ei Eedi maalivahti Johan Gustafsson paljon eväänsä väräyttää, kun Vatanen pääsee siitä 3 miehen keskiöstä lataamaan komeasti kiekon häkkiin. Ja Suomelle toinen maali, ja kukapa muu tietysti kuin Mikael Granlund antaa sen ratkaisevan syötön tähän maaliin, ja ylivoima jatkuu vielä 1.41, joten toivottavasti tästä on mukava jatkaa sitten edelleen eteenpäin. Ja tasaviisikoin jatketaan. Saa nähdä, alkaako Suomi tiivistää pakkaansa ja kuinka paljon todellisuudessa vielä peliaikaa enemmän Immosen kentälle pystytään antamaan. Nyt siellä on Joensuu, Kuparinen, loistosyöttö ja nyt on Komarovin paikka. Aivan hieno, ilmiöväisen komea maali. Joensuu, Kuparinen ja sitten Komarov tällä kiekon maaliin ja peli on 4-3. No niin, 11.02 on erää vielä jäljellä. Ja tunnelma sen kuin paranee. Leo Komarov iskee turnauksen avausmaalinsa ja loistavan kuvion päätteeksi. Jos oli Suomen avausmaali hieno, niin katsokaa tätä. Sinne painaa Jesse Joensuu Kupariselle ja katsokaa Kuparisen syöttö. Oi sentään. SM Liigan pistepörssin ykkönen kyllä tarjoilee siihen Eksa Komaroville paalupaikalle ja tästähän nyt ei enää erehdytä, koska siellä on Gustafsson polvillaan ja Komarov nastaa varmasti kiekon häkkiin, mutta tästä menee kyllä loistava ansio Joensuun huippukarvaukselle ja Matti Kuparisen älykkäälle hienolle syötölle. Ei lähtenyt Kuparinen siinä laukomaan, vaan tarjoilee Komaroville ja peli on Ruotsille, nyt voisi sanoa enää 4-3.